Näin mennään tuolla takasuoralla ja urheilukin sopii tuommoinen estetiikka ja sitä kaunista menoa tuolla nyt nähdään ja tasasta on ulkoradalla Juha-Matti Bjurström, mutta sitten Vesa Kittilä rupeaa ahdistamaan ankarasti, ei pysty sanomaan kumman veto riittää loppuun asti, mutta Vesa Kittilä pyörii Virta Juha-Matti Bjurström, sitten Antti Vuollo ja sitten ei pysty kyllä sanomaan aivan yhtä aikaa.